Harmaa isoäiti, harmaa isoisä, tupakanruskeassa talossa paperinvalkeassa kaupungissa, joka sitten paloi kuin paperilyhty ja lakkasi olemasta. Paljon tummia huoneita, tummia huojuvia seiniä ja pianoja, jotka soivat. Soivat yötä päivää koskettaen ja koskettamatta. Asua tässä rasiassa ja uneksia itselleen sielu. Asua soittorasiassa ja uneksia itselleen elämä. Uni ja elämä, elämä ja uni, leikki, ikävyys, kaikki samaa kerää, jota sain keriä. Keriä ja opetella erottamaan langat toisistaan. Enkä oppinut koskaan. Miksi sitten niin paljon mielen ja silmien hämmennystä? Miksi niin paljon surua itselle ja muille? Miksi tämä läheisten outous, ikävän läheisyys? Seinään oli maalattu puisto, puita ja koukeroita. Kauan tuijotin metsään ja tapettiin, jonka tumma ja kiehtova pinta aukeni äärettömyyteen, sateeseen, lauluun, lintujen musiikkiin. Ota ulottuvuus pois ja lapsi lisää yhden. Piirrä 2 ulottuvuutta ja lapsella 4 on. Oi 4 ulottuvuutta, seikkailu, vapaus, lento ja kuvittelun leikki loputon. Mitään pintaa ei ollut lainkaan, vain syvyys niin kuin kaivo ja korkeus niin kuin taivas. Ja laajuus. Ja vielä 1. Ja se 4. oli avaruutta. Avaruus korkea ja syvä kaiken yllä. Avaruus humiseva lehvästössä puun, avaruus perhossa ja toukan puuhailussa, eläinten tanssissa ja kisailussa, avaruus, joka avaa linnun suun, avaruus pisarassa, veden timantissa ja lehden suonissa ja kukan untuvissa kuin sateen varjoissa, niin hiljaa leijuvissa. Avaruus korkea ja sentään läheinen. Avaruus sateessa puistossa seinäpaperissa, sateeseen puistoon seinään himmeten. Isoisällä oli viheltävä rauta, joka asui hänen taskussaan, kuin pieni haarukka. Se eritti ääntä kuin hopeista lankaa. Minä leikin sillä ja kerin sen pöydän jalkojen ja tuolien ympäri. Perehdyin musikaaliseen metalliin ja sointujen tikapuihin 7-portaisiin, jotka häälyivät huoneen tuulessa. Kimaltava seitti. Ja äänet aineesta kuin värit erotin. Ja soinnut syntyivät. Ja kaikki tähdet, näin aallot ja liikkeet värien musiikin solmitun valosta ja luvusta ja eripituisista kielistä, siivestä ja varjosta ja eripituisista sormista, jotka seurustelivat matematiikan kanssa muodostaen lumottuja sarjoja, hyväilivät soittimia musiikin kotelloita, joihin äänet on pakattu pieniin ampulleihin tai venytetty kieliksi, musiikin hermoiksi, luvun mukaan. Niin omaksui musiikin pisarat kuin lintu sadeveden. Ja näin sateessa musiikissa kaiken tämän jälkeen äänet väreinä, värit säveleinä. Miten musiikki tarttui joka esineen magneettiin, kun ne valossa leijailivat, joka numeroon, kirjaimeen, kuvakirjan linnun siipiin, kuten liike. 8 oli solmittu äärettömyys. 4 vaelsivat kuin eläimet tai tuolit huoneen suljetussa avaruudessa. 1 suhisivat. Mustat projektiilit, niin tylyt yksinäiset, erilaiset. Ja 3 lensi, kyyhkysen muotoinen kylmin punaisin silmin sydän nokassaan ja lupasi pyhyyttä ja vapautta. Ja kirjaimet virittivät eripituiset äänet ja soivat ja solmivat värit ja musiikin yhteen. Oi vokaalien valoisuus ja konsonantit, jotka rakensivat pieniä kiviä, kynnyksiä vokaalien virtaan, äänteiden hyppiä ja solista rientää sykähdelle veren tapaan tai askelten, kertomuksen. Ota musiikin askel. Tulet liikkeen sisään. Kuulet musiikin atomit, kärsivälliset aiheet, kontrapunktin, jossa alati vaihtavat paikkaa nauru ja suru. Moduloivat äänet. Ne muuttivat muotoa joka hetki, olivat kaikkialla kuten pyhänpullon henki, musiikin henki, eikä niitä voi erottaa toisistaan, eikä sanoista, jotka on annettu meille tänä päivänä, totuuden sirpaleista, jotka haavoittavat. Sillä totuus ei ole balsamia. Totuus on totuus, totuus ei ole lohdutusta, totuus on epämukavuutta, totuus ei ole hyvä, ei paha, ei punnittavissa.
Totuus on painoton vastakohta, moninaisuuden samanlaisuus. Ei täällä. Varjelkaa sanoja. Kaikki viedään kirjaan virtaavaan avaruuteen, jossa on kaikki luvut. Sillä niin on kosmos tehty. Kaikki säilyy epäaineessa, joka työntää maailma ja taipuu, rata ei pääty, kehän muotoinen. Luvut mielelle inhottavat, pyhät, hirveät, kauniit ilman erotusta. Silmänne vuotavat pois, kun luette niitä. Saatte nähdä, mitä olette tehneet. Täytytte häpeällä ja katumuksella, joka vähän hyödyttää. Ja sanotte, ettei Jumalaa, hyvää ole olemassa. Ei mitään hyvää. Maallinen hyvä on huonoa hyvää. Menetin hyvän. Epämaallisen musiikin, musiikkirasian tilan ilman aikaa. Ota aika pois ja syntyy avaruus, ja hiljaisuus on musiikin neitsyt äiti, täynnä taivaallista maitoa, lempeää kylläisyyttä, kerrottuja muotoja kuten rypäleillä. Hän on korkeampi hyvä. Olioiden rauha. Silti tein pahaa. Uhmasi rangaistusta, suurten raskaiden käsien suuttumusta ja vihaa. Revin kirjoja alas ja rakensin mökin mökkiin, rasiaan pienen kerrotun huoneen, unisen hauraan talon. Hämärästi muistaen toista unta, ihmeellistä ja syvää. Pimeää, levollista, kaiken imevää unta, jonka olin kadottanut kauan aikaa sitten. Ja havahduin positiivin soittoon, joka asteli pihallemme pienen mustan hytisevän ukon selässä, leijaili ikkunasta sisään rasiasta toiseen kuin kuviollinen tuuli ja liitti ne yhteen näkymättömällä pehmeällä silkillä. Ja naapurissa valitti rouva positiivin nuotilla läpättävällä äänellä: Varför får man ejden man älskar? Varför får man ejden man har kär? Enkä enää tiennyt, mikä tuli positiivista, mikä rouvasta. Mutta se oli hyvin surullista ja kaunista ja pohjatonta, enkä voi unohtaa sitä milloinkaan. Ja musiikki sirotteli pihalle lumeen hitaat jalanjäljet, jotka astelivat pois kadoten portille. Tip, tip, top. Ja isoäiti otti nopeasti tyytymättömän näköisenä virsikirjan ja sekoitti riutuviin säveliin oman särkyneen laulunsa, joka tuli raskaista kylmistä maailmoista, todemmista kuin omani. Näistä luoduista maailmoista hälveni oikku ja leikki päivä päivältä. Avaruus murtui. Arki rakensi sieluuni uusia sokkeloita, joissa harhailin varpain nokisin. Ja 4 tilalle tuli 3. Sovinnainen, ankea luku, todellisuus ja huoneen tilavuus, tilavuus vailla tilavuutta. Ahdistus sielulle. Huoneelle kutistuneet viivat, enemmän lippaita, kätköjä, lokeroita, salaisuuksia, arkkuja, asiapapereita, kähmittyjä kaavoja, epätietoa, taikaa, epätoivoa, taikaa, toivoa, taikaa ja toivottomuutta. Unta, joka lensi lippaasta kuin kondori, kotka kaljuin päin ja ryvettyneen kauloin. Unta, joka ryömi lokerosta kuin lohi, käärme, pieni kenties, mutta siivekäs ja kiivas kuin keisarin käärme, joka kiitää viitanhelmaa alas. Ja viimein, paljon myöhemmin, puberteetin aamuna sirkusteltassa, vaarallisessa näytöksessä, kesytetyt koirat. Mutta joskus kaiken loihti suuremmaksi taikaviitta, avaruus ja tähdet. Eno tuli kotiin päättäen piiloleikin, tuli pilvistä ympärillään sadetta ja tuulta ja jalassa saappaat ja siniset pussihousut ja päässä lakki, jossa oli lentäjän tai haukan tai hermeksen pienet siivekkeet. Hän oli lentäjä, lensi pilvissä korkealla. Tapaili enkeleitä ja tanssi shimiä heidän kanssaan. Varasti suuteloita, kun Gabrielin silmä vältti ja tarjosi poikaenkeleille tupakkaa. Hän tiesi kaiken taivaasta ja taivaan asioista ja määräsi sateet ja tuulet ja tähtien asennon. Piirsi tähtien radat aivan kevyesti kuin harpilla suuren kartan, joka liikkui. Ja kaikella oli tarkoitus ja auringolta lainattu voima ja vaikeatajuinen taijallinen luku ja salaisuus, joka on luottamuksessa ja ilossa. Eno oli pitkä, päätä pitempi muita, liian pitkä. Hän ulottui kattoon saakka, ja kerran hän loukkasi päänsä pilveen
pilven kulmaan, taivaan kattoon tai konekivääri renkaaseen, ja putosi alas kuin ruutuun lentänyt lintu ja kuolia haudattiin. Ja minä sain kuin morsia valkean leningin ja sitten sitä mentiin niin vakavin askelin sen kauhean kuopan reunalle ja paljon itkettiin ja tykki paukkui. Pappi puhui loppumattomiin veisuuta ja seppeleitä, oi mikä juhlavuus, kuoppa umpeen, isä meitä, syvä hiljaisuus, syvä kuristava hiljaisuus. Kuilu, jota ei voi peittää, täyteen heittää milloinkaan. Hauta savea ei saata maata olla, tyhjyys vaan. Kuoppaa ei voi kuollut käyttää, täyttää ei voi seppeleet, ei kyyneleet. Jos mitä teet, vain haudan syvemmäksi teet. Sen jälkeen talo tuli unisemmaksi. Sen jälkeen isoäiti tuli hauraammaksi, läpikuultavaksi kuin lehti, jonka suonet ovat tyhjät kuin kasvi, jota on keitetty liian kauan, liian kypsäksi. Huoneet pienenivät ja kävivät tummemmiksi, varjot pitenivät ja olivat elävämpiä kuin ihmiset. Naurun tilalla oli nyt hiljaisuutta, hiljaista hiljaisuutta, syvää ja ankeaa, johon joskus toisista kaukaisista huoneista surussa uiskentelevista maailmoista kantautuivat isoisän virittäjän ilottomat äänet ovenpieleen pöydän kulmaan, ohimoluuhun kilahtain. Kantautui isoäidin värisevä ahdistunut veisuu, joka oli eksynyt kuoleman rannattomille tasangoille löytämättä sieltä mitään majaa. Sun haltuus, rakas isäni, mä aina annan itseni, mun sielun ruumiin tavaranne, ota Herra vastahan. Tai ehkä hän oli löytänyt. Ehkä hän oli löytänyt majan helman vastaanottoaseman. Ehkä olin itse koditon ja luulin kaikkia muitakin kodittomiksi. Menettää ja menettää. Niin menetin esineiden sielun aineen olemuksen, sen mikä on pintojen takana, ei suljettu tyhjyys, vaan liike ja vapaus, tarkoin järjestetty. Harmonia, jonka voi kuulla sormen päillään, kuin jokainen solu olisi kalvo tai kello, viritetty värähtelyn mukaan. Niin menetin korkeuden. Tuolin jalkojen metsän, solakat puut, syvän lämpimän yksinäisyyden. Maata aivan hiljaa maton nukkaan hautautuneena. Sitten jouduin kouluun. Jouduin hukkaan ja eksyksiin, kadotetuksi kaikelta lämpimältä ja syvältä kauneudelta ja siltä neljänneltä, joka tekee kaiken siksi mitä on, eikä siksi miltä näyttää. Se tapahtui talvena, jolloin Emmi Muster kuoli, putosi tyhjään kaivoon ja jäätyi ja haudattiin, ja jolloin kodissamme tapahtui muutoksia, jolloin sielussamme tapahtui muutoksia. Sanon teille, kärsimys on ikävää, siinä ei ole mitään suurta. Pitkä kärsimys on vain pitkää ja ikävää. Se teki meistä kummallisia, vieraita ja yrmeitä toisillemme, piilotti rakkauden ja vieritti kiven sen eteen. Se teki isoäidistä vapisevan haamun, huokaavan puun, leijailevan ruumiin, joka kantoi raamattua. Hän kääriytyi nyt kokonaan virsiin, ei kestänyt enää, vaikka hän tiesi kaiken ja povasi tämänkin onnettomuuden niin kuin oli povannut kaikki toiset tätä ennen. Sen, miten aurinko nousi ja taivas syttyi ja Arthur meni laivalla merenpohjaan. Sen, miten Milla käveli hajamielisesti auton alle ja katkesi keskeltä. Sen, miten pienin kaikista taittoi kömpelösti niskansa ja kuoli kyttyräselkäisenä ja luonnottoman lempeänä ja viisaana. Sen, miten Eno, siipiniekka, viitassa tuulta puhkaisi ohimonsa ja syöksyi alas koneineen, lennokkeineen. Eno ilmestyi hänelle unessa univormussa ilman päätä ja sanoi, tämän jälkeen tulee torvisoittokunta. Ja tapahtui niin. Sen, miten hieno ja hillitty Elsi tuli hedelmälliseksi neitseellisesti, melkein, ja kuoli, kun tätä hedelmää hänestä irroitettiin. Sen, miten minä joutuisin mustaan asumattomaan taloon ja eksyisin aaveiden keskelle. Sen, miten niitä oli paljon.
Enemmän kuin voi muistaa, enemmän kuin tiedänkään. Tiedän vain, että hänellä oli lapsia ja kuolemaa ja onnettomuutta kuin Niobeella, mutta ei Niobeen onnea. Tulla kallioksi ja saada itkeä loputtomasti. Ei kiven, ei kyynelen lohdutusta, vaan virren. Vai oliko se lohdutus, katumusvirsi, vai tarkoitettu minulle tuo virsikirjan kaunein kaunistus, kun nuoruuden aikaan ruusuinen ja riemuinen on joka puoli, ota tiestäsi vaaria suunnasta sen, älä kaikista ruusuista huoli. Oi nuoruus. Isoäiti veissasi ja kuoli kärsivällisesti kuin eläin ja sai puhtaan paidan pitsein ruusukkein ja röyhelöin. Miten hän oli kevyt, miten laiha kuin suuri liikkumaton heinäsirkka, miten hiljainen kuin maa ilman heinäsirkan taakkaa, virttä. Ja isoisä loisti kuin hänen sisällään olisi ollut lamppu, hohti kuin rautatammi myöhäisessä metsässä, menehtymisen vai pyhyyden valoa en tiedä. Ihmiset alkavat valaista, kun ympärillä tulee pimeä. Hän oli saanut voiman läpäistä ja nähdä, mikä on sama kuin ymmärtää ja antaa anteeksi ja myöntää kaikki. Ei muuttaa kohtaloa hetkelliseksi toivomustensa mukaan. Sillä kohtalolla on omat toivomukset. Kohtalo on kiinnostunut tuntien luvusta, ei meistä. Kohtalo ei ole inhimillinen. Kohtalo on kohtalo, liike, joka työntää vaellus ilman toivoa, sarja umpinaisia renkaita, jotka on taottu ennakolta kylmän ja täsmällisen takojan toimesta. Mutta minä, mitään näkemätön, silmät täynnä tuhkaa elin penseydessä kuin pienessä pesässä. Jos syntiä on olemassa, niin penseys on synti. Jos kuolema on olemassa, niin kuolema on penseys. Niin menetin rakkauden, avoimen ja valoisan oven, niin kuin me kaikki sen kerran menetämme. Putosin aikaan. Putosin avaruuden murtuneelta reunalta ja tulin kadotetuksi. 7 kertaa kadotetuksi ja vielä toiset 7 ja vielä. Niin menetin tärkeimmän. Menetin avaruuden, jota ilman rakkaus ei ole rakkautta, vaan töykkimistä ja hämärää halua. Niin menetin 4, jota ilman luvut ovat lukuja, tylyjä, pahansuopia kulmia, joihin ihminen törmää ja loukkaa ja törmää leikaten silpoen itseään toisiaan. Niin menetin 4. Olen kevyt kuori, joka hämillään kulkee tuulessa, täynnä rakkautta, joka oikeastaan on menneisyyttä. Myöhäistä rakkautta, joka oikeastaan ei kuulu minulle laisinkaan. Duo. Mikä kostea, pimeä, sykkivä avaruus. Minkä hurjistuneen äidin kohtu. Synnytti muodot jäsen jäseneltä. Toisti historiat kuin groteskit muistumat. Tuhosi ja synnytti jälleen. Huomenna, kuka ties, meidät ravistetaan toiseen huoneeseen, ruudutetulle lattialle, talonpojan ja kuninkaan viereen ja tornin ja ratsun, kaikilla sama kohtalo, syödä ja tulla syödyksi. Tai leikimme tähdillä, enkelten veneillä, maalaamme auringon taivaan ruutukattoon, niityt maan päälle, lämpimät metsät, lehdot tuoksuvat. Ruokojen viuhkat, valon taittamat, tuulen sulkea ja avata. Pantterit tuulen alle ja norsut, torvien soittajat. Laitumet karitsoiden kulkea, kukkien avautua. Perhojen solmia kukkien avioliitot. Mikä värin ja lemmen meri, polygaamiset kirjeet kultaiset. Ja lopuksi hiljaisuuden, lintujen kutoa laulunsa. Kuin silkki ne loistavat indigon syvyydessä, kuin hauras ommel. Jumala, miksi tunteesi oli niin syvä, että lahjoitit kuville elämän? Miksi anteliaisuutesi niin suuri, että hylkäsit maailman meille, luotusi kärsivät? Silmiimme on kylvetty 10 000 kauhua. Mielemme on osoitettu hulluudeksi ja himoksi. Haavaiset aasit kantavat taakkojamme.
Koirat, sinun koirasi, ainoat uskolliset, joiden silmät enää loistavat kiintymyksen surusta. Oletko nähnyt? Pyhimyksen silmät eivät ole kärsivällisemmät. Canis Domini ja Kolumba kyyhkynen lemmikkisi on syöpäläisiä täynnä. Miehet harhailevat, pakanat ja juutalaiset. Tähti ei opasta, ei lempeä Orion, korkeudessa siitetty, Tuonelassa syntynyt taivaan paimen. Miksi loit huonoimman kaikista maailmoista? Miksi annoit sairaudelle suloisen kuoren? Miksi paratiisi on helvetti? Miksi elämä on kuolema? Miksi rakkaus on viha? Miksi kylmyys on rauha? Miksi hyvyys on tyhmyys? Miksi saatana sai siivet vapaan tahdon ja todistelutaidon? Miksi luopuminen on lunastus? Miksi tyhjyys on täyttymys? Miksi totuus on loistava valhe? Peruutan nämä kuvat. Palaa leikkimään helmitaulullasi. Anna eläimille rauha. Minne aamut menevät? Vihreä aamu lankeaa alas puista, puiden lehtien läpi. Linnut pudottavat laulunsa puiden lehtien läpi. Aamut putoavat, linnut, laulut, sateet satavat. Pilvet, taivaan paimentolaiset, hajoavat tuuleen. Vuoden ajat kääntyvät. Syksy kulkee korjuuvaunuilla ohi läpi hiljaisten laaksojen. Talvi avaa vaippansa, peittää peltojen ruudut. Mutta vielä on ääniä ja valoa. Mitä tekisin? Varjot pitenevät. Kohta on syksy. Talvi häätää minut kohta. Yöt ovat koleat. Muistan lumen tuoksun, kun näen valkean kukinnon, joka käpertyy ja häipyy kuin liekki valossa. Mutta vielä on ääniä ja valoa. Linnut hälisevät aamuisin. Väräjävä veneeni lähtisi. Minne menisin tässä tuulessa? Nyhdän kortteita, hauraita meditaation pätkiä. Mitä tekisin? Mitä ilon pitkittämiseksi? Puhele Tuomaan ystäväsi kanssa. Pudota hänelle runo syvään jokeen. Kirkkaat aamut kohoavat. Jokainen kevät nostaa silmiini kyyneleet ilosta, koska tämä maa on niin kaunis. Järvi on aina uusi ja erilainen, rannoilta kahvinruskea, keskeltä kirkas. Se näyttää virtaavan kuin joki kadoksiin metsiin. Lämpiminä aamuina sen kietoo sumu, sinertävä kuin aamumaito. Sateella sen silkki on harmaa. Kirkkaat aamut kohoavat, päivä ja yö vaihtelevat, sade ja kuulas ilma. Vuoden aikojen lähtö ja paluu, lintujen laulu, äänien häipyminen, aamu ja ilta, kevät ja syksy, alati hämmästyttävät minua. Tuttujen lintujen historiasta. Kävyt ovat vielä vaaleat ja silkkipintaiset, kuin nuoren lehmän nupulla olevat sarvet. Kuukauden kuluttua ne ovat valmiit ja putoavat,
Tuulen ja mullan kanssa on tehty salainen sopimus. Keväällä vihreät kynttilät nousevat maasta. Ne ovat puiden lapsia. Ne juoksevat pohjoiseen ja etelään. Äkkiä kaikki on vihreätä. Taikuri kutoo mattoa. Sininen ja punainen vaihtuvat, mutta vihreä kasvaa jymisten kuin suuri vihreä virta. Sateet kulkevat yli. Keväät tulevat ja menevät. Taloani ei ole. Tässä humisee outo metsä. Linnut pesivät varjossa, pöllöt lepattavat buubo, buubo. Äkkiä heräävät kaikki äänet. On kevät, on aamu, valo syttyy puihin, tuuli kohottaa hämärän alushametta, sieltä pyrähtävät linnut. Turdusmuusikos nostaa siipensä, punaruskeat kainalot loistavat. Metsäkyyhky virittää käheän huilunsa, huhu, ho, ho, ho. Uunilinnun yksitoikkoinen säe apeutuu loppua kohti. Orfeuskerttu yltyy, kultarinta koristaa säkeensä. Dideroid. Ptjätjätjä! Närhi avaa pyrstönsä kuin kirjan. Närhen kirjassa on metsän kirjoitus, joka nukkuu nyt kävyssä. Siinä on metsän aakkoset, puiden lämmin humina, linnut ja lajien sanat. Sateentulon kuvaus. Tämä on veden ja ruohon dialogi myöhään illalla ennen sadetta, kun vesi kuiskaa airoille salaisuuksiaan ja puun ja ruohon ja veden tuoksu on solminut liiton eri aineiden kanssa. Se on kolmisointu tutussa tuoksussa, äänen kolmisointu. Pääskysen karhea kimeä huuto on solmittu pääskysen ilosta, jossa yhtyy keveys, kiihkeys ja ilkkuva kutsu. Leikkivät innokkaat huudahdukset putoilevat taivaalta. Valo on muuttunut ääneksi ja riemuksi, mutta siipi viistää vettä ja kutsuu sadetta. Rannalla lehdet jo napsahtelevat dit, dat, ja aurinko on väsynyt ja kastaa värinsä veteen. Tulee yö. Hiljaisuus kohoaa kaislikosta. Pilvi kiitää ääneti. Metsä kohahtaa. Sade kiertää nummen. Virittää pehmeät rummut. Aamulla kello 5. Vesi oli tyyni kuin peili. Sukelsin peilin sisään. Kahlasin vihreässä vedessä, kaislojen suhinassa. Linnut heräsivät ja pudottivat laulunsa aamun niitylle, iloiset ja hauraat, pienet kuin viiriäisen munat, somat, tiedottomat. 2 korentoa kaislan latvassa, 2 lintua orapihlajan okaassa. Yön taistelu oli ohi. Kotka ei vaaninut pyytä, pöllöi hiirtää. Nyt se oli ohi. Ruohossa käärmeen sorea ornamentti. Metsästä kuuluu helmipöllön huuto. Syvä ja kirkas. Taivas niin kirkas, että kaikki sulaa valoon. Päivä niin kuuma kuin se juuri olisi luotu. Ja kuitenkin vesi on kuiskaillut aina, tuuli sukinut ruohoa, puro hionut kiviään. Kortteen abstraktinen ratas on vanha, vanha. Havainto on nuori, tunnin ikäinen. Taivas niin kirkas, että lintu näkyy lävitse. Vesi niin syvä. Ja muu on satunnaista. Peilikuvia. Vene solahtaa veteen. Kaislat avautuvat, sulkeutuvat. Suuri lintu matkii suhahdusta.
Heijastus kohoaa lintua vastaan. Verkot hohtavat rannalla kuin sade. Olen täynnä lehtiä, tuulta. Hevonen menee laiturille ja kumartuu veteen. Veden sisältä kohoaa toinen hevonen sitä vastaan. Hevonen juo ja ravistaa valjaista aleatorista musiikkia pehmeään iltaan. Hevonen ui ja kahlaa syvemmälle. Maanvärinen olento lihaa jänteitä ja riemua. Ympärillään auringon kaadettu kulta. Päivät kohoavat, putoavat niin kuin lehdet, painottomat kuin lehden varjot, nopeat mykät, niin kuin peilin sisältä juokseva tyttö, joka tanssii toista tyttöä vastaan, ja ne rientävät yhdessä pois. Päivät kuin lapset tai leijat, kirkkaat päivien nauhat. Ilta kulkee. Tiellä kulkee ilta haapojen alla. Vanha mies toivottaa hyvää yötä. Ilta on tumma ja lämmin. Jokin kohisee, metsä tai koski. Viileä monologi puiden siimeksessä. Puro kertoo matkastaan puiden siimeksessä. Ja vaikka olen vieras täällä ja minulla on ikävä kuin 3 vangitulla apinalla, minua hurmaa veden ja tuulen kirjeenvaihto. Tiedoton, hetkellinen. Suru sulkee sydämen aukot. Rakkaus kuin alati kaisloihin kätkeytyvä lintu, veden sekoittaja, valittaa hätäinen. Vedessä kulkee pilvi, joki virtaa kukkii. Lämpö ja kylmyys alati vaihtelevat. Aukot sydämen sulkee suru. Kupillinen teetä. Varjo meni ylitse. Lintu vai pilvi? Vai minun hämärän tahtoni kuva? Vai jokin toinen, muodoton, täynnä sisällystä, se jota ei muuteta, joka ei tee sopimuksia, se jonka mukaan huojun ja jota vastaan tahtoni on vain kaipaus. Heikko kuin haavan kuori, hauras kevyt kuin teeseula, lehtien paino tuulessa. Tahtoni, tahto, kupillinen teetä tyhjässä illassa kuistilla. Sytytän lamppua. Sydän on palanut. Nojaan mietin metsän syvennyksessä. Minut uuvuttaa illan liikahdus. Lammella huutaa lintu. Ang, ang. Sinunko kätesi sirotteli tähtipölyä kirjoituksilleni? Pilvi on käärinyt sateensa ja vienyt sen pois. Sarastus on vetänyt koilliseen hopeajuovan. Tähti, jota ehkä ei ole, on syttynyt vaalealle pohjalle. Myöhästynyt uutinen hämärtää mieleni kysymyksillä. Luetko sinä tämän runon sitten, kun minua ei enää ole? Kuulitko äskeisen sateen? Näetkö aamun juovan? Näetkö tähden, jota ei ole? Alfa. Mutta oikeastaan olen jo kuollut ajat sitten.
Ja kun kuolema tulee, kun se iskee ruumista, jolla on minun vaatteeni, tapahtuu vain ennalta määrätty kohtaaminen, liike katkeaa, sanat haihtuvat kuin lumi, silmien näyt pakenevat kuin tiukyyhkysiä, sillä tunteillammehan me näemme. Ruumiini kallistuu ulos itsestään, pää ajomiehen peili maailmassa, jalat tuntemattomissa puutarhoissa, ja putoaa, ja putoaa, ja kohtaa minut yön tyhjyydessä. Empiirisen minän kokemuksia. Jos suru savuaisi, maa peittyisi savuun. Ja silti tämänkin surun alla on tuli, sydämeni palaa, eikä kulu. Sydämeni palaa, eteinen ja kammio palavat, ei täällä, ei minussa, ulkona, niin kuin maailma palaisi mielle. Kaksoset, rakkaus ja kuolema, yhtä epätodellisia molemmat, yhtä haluttuja. Kun luonteeni pettää, pakenen toisesta toiseen. Ilo ja suru alati vaihtelevat, ystävä aistien sekoittaja, älä koske. Olen kuuma, kylmä. Askelet kuiskaavat portaissa. Askelet tulevat, menevät. Eivät ne ole hänen, jota minä kaipaan. Sanat tulevat ja menevät. Tarvitsen yhä vähemmän sanoja. Huomenna ehkä en tarvitse yhtään.